peli käy. Muita kuvata. Kaksi, jostain. Nokset tähdellä. Pois! Kassu, mene takaisin rehvaan. Älä nyt vittu! Hehehe, kuka sai tikun? Aika ottako syömiä? Ripeitä pikkua. Voisitko sä kuvata? Eikö se oo? Hyvä. Ase. Mun täytyy viedä se. Joo. Ensimmäinen tehtävä suoritettu ja sininen juttu kerätty. Haluatteko viedä tän? Ei, mahtava Respo! Mikä? Minä pääsen. No vie itse! Pelille. No meilläkin on. Vie itse! Tos taskuun mennä. Ei kun tää pitää viedä. Puklu. Let's do this. Puklu! I'm not fucking puklu! Mä follow. Let's do this. Lasse! Jossi! Lasse! Mäkin. Ota valmiina! Varokaa niitä sinisiä joukkoja. Täällä on virtuaalalla! Terve. Hei! Kulla pommi! On toi täällä. No. Joku joka haluaa lähteä reffalle heittää to. Menikö nyt voitais? Andreen tiimi. En mä tiedä, noissa on tossa tyyppi. Hei, kello oli se hyvä lappaa. No mikä on tilanne tällä hetkellä? Meitä tuuletetaan ankarasti. Jep. Valo pois! Laitaks mäkin? Valo toi! Miksi me huomattiin jo tänne? Jos mä laitan valon pois, mä en pysty kuvaamaan. Olen ulkopuolella kuvaamaan. Ai joo se. No eikö se on vaan oma? Se on oma tossa. Jos lähtee konepelille, mutta ei me voida mennä konepelille. Nyt kuullaan ääniä. Jaakko! No. Mikä on suunnitelma? Me ei saa päästä sinne meidän oman ryhmän, tai meidän toisen ryhmän mukaan. Hei, siinä kulmalla tyyppi. Santeri, sun selkäs takana on oma. Sano, hei, älkää ampuko, mä tuun sinne. Käykö? Hei, Tesiä, mä tuun sinne. Ja Santti, sano niille, että minä sano niille. Mä tuun tästä alkaa. Oi vittu, tää tiedot. Mun ryhmäläiset. Tuolla. Vihreä valo. Mikä täällä on tilanne? Mikä tilanne? Selosta vähän. Robe ja Andre rämi tohon kuusille. Osoittakaa sitä eteenpäin. Vihellä. Kassu. Osoita sitä tonne eteenpäin niin, että mä näen sinne. Siinä. Mä
pois päästä, ettei napsahda. Ampukaa me. Tuolla on joku. Hitto kun yhtään näkyisi. Hän asuu nyt. Ovu vielä. Vaihda sokeasti nyt paikka. Ammu vähän vielä, Entä pro? jos tarvii. Hemmetti tää on kyllä aika römmä. Varingossa on pimeänä kovasti. Eikö sillä edellä jätkällä ollut jo? Juuko. Mut sitä on laittaa aseeseen. Voidaan kävellä. Lähdetään eteneen. Potkasit kameraa. Vitsi kun olisi sellainen valo. Muuten koeta sinne päin mihin näkee. Siltikin näkyy huonosti. Kenen ryhmä tää? Andre. No periaatteessa mä. Musu päähän. Eihän muita loukkaa. Olla pois. Ei pois. Kaikki muut valot pois kaikki toi. Ai minä? No ei pois. Okei. Valo pitää laittaa pois. Otan matka tästä konepeliä. Se on tuolla äänessä valo. Lämpökamera on sen Jaakko. Nyt jokainen turpa kiinni ja paikalla. Ei vittu valo. Mun ryhmäläiset tänne. Häh? Joo. Älä mene sinne hei. Kato eteen. Älä pikkuhiljaa menee sen. Valo pois. Tää on sillä että kaikki jotka on mun ryhmässä, niin mun ei tarvitse koko ajan huutaa mun ryhmä, kun mä huudan aina ryhmä 5. Joo. Kuuntaa siinä. Juu, ryhmä 5. Mennään ryömien eteenpäin. Paapa Janne. Eteenpäin. Eteenpäin. Puu. Voi jotenkin mataliin. Et se valo pois vittu. Se on minä. Ai niin. Tuolla valo pois. Mikro. Mihin mikro meni? Yksi pienestä. Ryhmä 5. Joo. Kuka eteenpäin? Joo. Mä oon kyllä hupsikin. Eteenpäin. Mikä ase toi on? Skari. Scar.
Tuliko ikävä päiväpelejä? Mikä? Ei vielä. Täällä on kiva. Täällä on tosi kiva. Mulla on akku ihan lopussa tässä kamerassa. Ja valot meni. Ei näy mitään. Osata se maahan vittu. Näinkö? Sammuta se vähäksi aikaa. Mä. Sitten pitää vaan kuunnella ääniä ja teidän pitää selostaa. No, mitä tapahtuu? Mä voin selostaa. Tässä on nyt aika paska tilanne. Jep. Me ollaan ison tulituksen alla. Suoraan kypärään kuulitteko tilaus? Samoin hetki kuin kodin elos. Juu. Siinä on Skari. Skari. Sisäinen tikku. Mä oon ainakin elossa, mutta mä en oo Andere-ryhmästä. En mä rupea säätämään. Mä en edes tiedä ketä tässä on. Vittu, meillä on paljon kaikki. Menkää matala. Tätä on varmaan tosi kauan. Hienoa. Mä tulen tästä jo kassu. Ota hitaasti ryömiin eteenpäin. Onko ymmärretty? Kyllä. Kyllä. Ai niin. Ai saa. Ei näy vittu. Oo. Ei näy mitään. Vittu tää kun ois päivällä, niin Eikö mitä sun päähän taas? Ai vittu. ai! Asuma! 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 Onko omia elossa? Tässä oot. Läppäitä mua kolme. Me ollaan pelissä toka. Ruvetkaa pelastaa lisää porukkaa. Jättää mun reppu. Mikä? Se lamppu. Missä pukluu? Ota mun domppiin lamppu. Laita vaan. Missä pukluu on? Kuka vittu? Miklo? Joku maassa. Ai niin, Miklo. Hei. Jätkät, minkä värisiä te ootte? Onks ne omia? Eemi, tai sinä. Hei. Minkä värisiä te ootte? Tossa on savu, siinä on keltaisen. Onko? Tossa on, missä on savu. Ota se valo pois. Sammuta se vitun kamera, me hävittää nän takia. No jaa. Kuka tuli tästä? Onko se savu? Jos sä osut tuolla pulttilukolla, mä oikeesti kumarran.